Hyvää huomenta. Tänään on juhlapelipäivä. Ei, mikä tahansa pelipäivä. Tänään on juhlaottelu FC Jätsilämme. Ensimmäinen peli alkaa kello 14. Stadionillemme pääsee kello 13. Olen Portugalilla noin kello 12.30 aikoihin. Eli uutispäivä tiedossa. Yes. Jatsi uutispäivä tiedossa totta kai. Mikä muukaan uutispäivä tänään olisi kuin jatsi. Ja muutenkaan mikään muu uutis ei kelpaa kuin Porin ykkönen ja Satakunnan ykkönen ja maailman ykkönen. FC jatsimme. Meille jatsilaisillemme. Lauletaan punakeltaisille. Ja tänään tulee poikkeuksetta. Ei ole vanhemmarsia sen takia, koska on juhlattelu. No, ja sitten poikkeuksetta tulee se, että tulee monta videota. Stadionilta yleensä tulee silloin, kun tein videoita stadionilta, meille ei ole tulevaan yksi, mutta nyt tulee useampi videota. Ei muuta muut. Tiedät, että se on nyt moro.